Tervetuloa kurssille. Israel-Palestiina-konflikti, jihadismin kiemurat, kurdikysymys ja Persianlahden öljymahdit. Modernin Lähi-idän historiaan sisältyy konflikteja, erilaisia ideologioita, kiisteltyjä vähemmistöryhmiä sekä maailman köyhimpiä ja rikkaimpia maita, kaikki yhdellä ja samalla alueella. Kuulostaa monimutkaiselta, vai mitä? Minä olen Lähi-idän tutkimuksen professori Hannu Juusola Helsingin yliopistosta ja toivotan sinut tervetulleeksi Suomen Lähi-idän instituutin ja Helsingin yliopiston verkkokurssille oppimaan uutta modernin Lähi-idän yhteiskunnista. Lähi-itä on lähellä. Siihen liittyviä uutisia vilisee harva se päivä tiedotusvälineissä. Siitä huolimatta Lähi-idän todellisuutta on välillä vaikea ymmärtää. Keitä ovat Lähi-idässä asuvat ihmiset, minkälaisia valtioita ja yhteiskuntia alueella on? Mistä alueen yhteiskuntien pysyvältä vaikuttava epävakaus johtuu? Tällä kurssilla saat perustietoja nykypäivän Lähi-idän yhteiskunnista. Kurssin jälkeen sinun on helpompi ymmärtää, mitä alueella tapahtuu tällä hetkellä ja tulevaisuudessa. Kuten kaikkialla maailmassa, myös Lähi-idässä kaikkea voi tarkastella monista eri näkökulmista. Tyhjentävä selitys löytyy harvoin, yksimielisyyttä tai yhtä totuutta ei juuri koskaan. Tällä kurssilla opit tapoja analysoida alueen tilannetta. Sen lisäksi, että opit ymmärtämään Lähi-itää, kehität myös taitojasi käydä rakentavaa keskustelua monimutkaisistakin aiheista. Tämä on johdantokurssi, joten taustatietoja ei tarvita. Voit edetä kurssilla omaan tahtiisi ja aloittaa opiskelun vaikka heti. Vielä kerran tervetuloa mukaan!